Kaisa Räisänen katosi Tampereella 16. päivän lokakuuta 1999, eikä häntä ole vielä tähänkään päivään mennessä löydetty. Kyseessä on yksi Suomen rikoshistorian seuratuimpia tapauksia, jonka tutkinta muuttui vuonna 2019 murhatutkinnaksi. Aivan hetki sitten julkisuuteen tuli tieto, että aikaisemmista henkirikoksista tuomittu Virpi Put on tällä hetkellä ainoa henkilö, jota epäillään tässä Raisa Räisäsen tapauksessa. Kato mun uusin True Crime-video tästä aiheesta, kyseessä on aika jännä pätkä.